No niin. Huomenta vaan, eli keskiviikkoa. Joo, keskiviikko aamua, Wednesday, 20. päivä tässä ja tulin tähän ja mä en eilen sitä maininnut tossa, en viittinyt mainita, ettei joku riehannut siellä, että ei sulla ole ketään käynyt ja kun mulla kävi kahvivieraita, mä sanoin, että mä join kahvia, mutta mä en sitä maininnut, että kahvivieraita kävi ja kuuntelin musiikkia sitten ja tällaista. Niin nyt mainitten sen, mä viittin sitä eilen mainita sen takia, että joku riehaantuu kuitenkin, että ei sulla ketään ole käynyt. Näin. Kun ei kaikki ole semmosia linssiluteita, että pitäisi päästä videolle niin perkeleesti ja tällaista. Kun ei kaikki ole edes Facebookissakaan, mitä mä tiedän. Näin. Näin. Että kyllä semmosiakin kavereita löytyy, jotka ei ole edes Facebookissakaan ollenkaan. Ei niitä kiinnosta. Tällaiset sosiaaliset mediat. Ollenkaan mitkään sosiaaliset mediat olla esillä siellä. Tällaista. Näin. Niin sen takia ne ei halua mihinkään videollekaan eikä mihinkään muuallekaan, kun ei ole missään esillä missään tällaisessa sosiaalisessa mediassa. Tällaista. Ja sitten mulla oli tullut joskus tämmönen paketti. Mä en tätä näyttänyt aikaisemmin, mutta näytän nyt. Edellisen paketin mä lähetin jo takaisin. Ja tän summa on 4,90 € ja sen eräpäivä oli 2.7. Heinäkuun toinen päivä mutta. Näin. Mitäs tässä sanottiin tässä? Tässä luki tässä lapussa, että ole hyvä lahja sinulle. 2 kuukauden C-pöta annos C-vitamiinia. Kehosi tarvitsee säännöllisesti C-vitamiinia. Tähän asti ongelma on ollut vitamiinin nopea poistuminen elimistöstä munuaisten kautta ja teho loppuminen noin 3-4 tunnin kuluttua. Efekin C-valmisteet toimitetaan bla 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 näin bla näin tällaista tässä meni jakso niin. Tämmönen. Eli tällainen siinä lukee. Jos olette itse lukesta, niin siinä sitä lukee sitten sitä se valmistetta, että tämä kestäisi mahassa. Ja siinä lukee, että 2 kuukauden lahja, bläh, tämmönen. Niin semmonen oli joskus tullut. Ihmettelen, että mistä mulle tämmönen lahja on tullut. Onko tämä... Miten tämmönen on tullut, onko kenekään muuta tullut tällaista C-vitamiinilla valmistetta? Tällaista. Mennään ottaa kahvia tosta, niin just laitoin jo kahvit valmiiksi. Eli tällaista C-vitamiinitablettia. Pitäisikö alkaa vetää C-vitamiini plus valmisteita tuosta naavariin. Ja tällaista ja katsotaan miten tää ääni puuroutuu. Ja tossa mä justiin oottanut eilen illalla. Tai katselin ton säätiedotuksen, että alkaako ukkostaan. Näyttää siltä, että tänään varmaan ukkosta. Se olisi hienoa, jos ukkostas tänään oikein kunnolla. Täällä on oikein hyvin. Täällä on oikein satanutkin hyvin. Ja tällaista. Märkää on joka paikassa, että satanut on. Mutta en tiedä sitten, että olisiko ukkosta. Ja tämmöstä. Ei tähän muuta kuin tähän tuuliseen. Tämä keskiviikkoaamuun muuta kuin näihin tuulisiin tunnelmiin. Yeah.